Outlander-pehvin kulutusta mökkireissulla. Elikkä vuosi oli 20 pehviä. Lähtiesakku täynnä, matka noin 100 kilometriä. Peräkäri perässä. Sen paino ehkä tuommoinen 300 kiloa, alle 400. Ja talvinopeuksia ja nollakelissä. Ja muutama kylällä pyörittely tuossa junnuja harkkoihin ja kaupalla käyntiä semmoista välissä, muuten sitä maantietä. Niin silloin tuommoinen kokonaiskulutus tänne mökille tullessa tuo 6,9 näköjään. Ja tuolla näkyy tuossa nyt on vähän eilistä päivää, kun on kylällä pyöritellyt. Siinä nyt ei ollut kulutusta, mutta sitten on tää pitempi matka tuossa aamulla lähtö, tai aamupäivällä. Ja mitenkä se on se sähköajelun jälkeen sitten näköjään mennyt. 6,9 ja sauna lämpiämään.